pitäisi uhmata kohtaloon. Tämä on paha paikka. Mehän ollaan valtiotöissä. Se on tuo tohtori muinaistieteellisestä toimikunnasta. Tiedätkö sinä, mikä se semmoinen on? Herrojen metkuja. No. Sietäisi niitäkin uskoa vanhoja. Tämä paikka on kirottu. Tämäkin satoja vuosia vanha. Tosiaan hyvä, että älysivät kutsua asiantuntijan sitä löytöaluetta tutkimaan. Hauskaa, että juuri sinä pääsit tänne. Kartanossa näyttää kesäkin menevän oikein mukavasti. Tarkoitatko, kun Kaukokin on täällä? Onhan Ukko Halbergin aika mukiin menevä. Tyypillinen vanhan rappeutuneen suvun edustaja. Mutta sinähän rakastat kaikkia vanhaa. Ethän sinäkään vanha ole. Se nyt vielä puuttuisi, että olisit nähnyt jonkun vanhan muumion. Tohtori, tulkaa katsomaan. Sanoinhan, että koko suo on kirottu. Hei, antakaa olla. Luodaan hauta umpeen. Ei saa päästää sitä ylös. Älkää päästäkö sitä. Vain haapapuinen seiväs pitää noidan maassa. Antakaa lapio tänne, minä kaivan itse ruumiin esiin. Syyttäkää sitten itseänne. Isoäitini jo siitä kertoi. Hautasivat noidan elävänä. Iskivät seipään rintaan. Mitä se teki sun isoäidille? Siitähän on monta sataa vuotta. Ja nyt ne päästävät sen haudastaan. On tuokin laitapeliä. Tuommoisen tuulen puuskan nosti keskellä kevätpoutaa. Haapapuinen seiväs sen on iskettävä rintaan. Muuten se nousee kummittelemaan. Kyllä vanhat tiesivät. Katso nyt. Se tahtoo tappaa meidät. Noita. Tukit turpas tai kohta mä alan kollottaa. Kuuntele nyt tuota ulvontaa. Henget ei hyväksy sitä, että heidän rauhaansa häiritään. Oi! Se leikkii vielä. Mutta kun se palaa elämään, se kostaa seipään ja suolan. Äkkiä se puuska lakkasi. Kohta kun nousimme haudasta. Mennään taloon. Kiitos ystävät. Ja suuta sitten. Te paremmin kuin muut mun ymmärsitte sanoa aikoinaan sitä Shakespeare tai joku muu kuuluisuus. Ja tälläkin kertaa se pitää paikkansa. Sinä en ole totisesti muuta toivonutkaan kuin että joku tulisi minua häiritsemään. Veikko. Mutta isäukko on kerta kaikkiaan saanut päänsä, että tulevan kartanon herran täytyy osata paiskia paskia. Kuule Veikko, olemme tehneet arvokkaan löydön. Jaha. Mutta taidatko tietää, että arvokkain löytösi kävelee vierelläsi? Olkaa hiljaa. Me löysimme suolta haudan ja ruumiin. Jaha. No sitä vartenhan ne ovat haudat. No tiedät kai, että kansan mukaan suohon 300 vuotta sitten suistettiin nuori tyttö, jota syytettiin noidaksi. Olen kuullut siitä. Se kummitteli poika-aikojeni unissa. Miehet ovat siellä ihan vaukkoina. Etkö menisi vilkaisemaan? No mikäs? Vaikka kyllä minä mieluummin seurustelisin elävien noitien kanssa. Joo. En minä osta, ellei se ole näköinen.
En minä kuvaa teidän ulkonaisia piirteitänne, vaan sieluanne. Sablar, väitettekö, että tuollainen väriplättien sekasikin on minun sieluni? Olette tainnut kuulla akkoja juoruja minusta ja suvustani. Minulla on kaikkien suurten taiteilijoiden kohtalo. Minun täytyy ensin kuolla ennen kuin minua ymmärretään. Siihen ei mene kauan, jos te tuolla tavalla jatkatte. Ette saa myydyksi mitään. Niin, ja jos minä joskus saisin jotakin myydyksikin, niin tuntisin heti olevani väärällä tiellä. Suuria uutisia, paroni. Ollaanpa sitä innostuneita. Ajattele, Hannu on löytänyt noidan. Niin on. Minä tiesin sen heti, kun minä näin sinut ensi kerran. Se on kammottava. Miehet ovat siellä ihan sekapäisiä. Siunatko, onks ne löytäneet sen? Siinä ei hyvä seuraa. Sanokaa mun sanoni. Joo, noita se on. Yritti suistaa hautaan sen tohtorin rouvankin ja minua iski kirveellä kalloon. Hulluja ovat hulluja. Hirouksen vetävät kartanon päälle. Ai, ei olisi saanut päästä sitä tänne. Joo, aatelkaa akai, kun tappokalut lenteli ympäri vaan näkymättömän käden viemänä. Pääsi nyt äiti painaa lukemassa luvut. Suohon, takaisin suohon. Joo, niin se on akat. Akkojen juttuja. Joka tapauksessa kansa uskoi, että haapapuinen seiväs pitäisi hänet suohon naulittuna. No mutta miksi juuri noita? Kaikki naiset ovat noitia. Suomudan säilyttävien ominaisuuksien vuoksi ruumis on ihmeen hyvässä kunnossa. Vaatteetkin ovat jäljellä ja sillä on kaulassa nahkainen noita pussi. Ja hiukset, pitkät, pekimustat hiukset. Noudita se tänne. Sablar, ei minun taloni tuoda mitään ruumista. Pelkäättekö? Ei, mutta viedään se vaikka tuonne erillisen kellariin. Minä aion maalata noita sellaisena kuin hän oli. Sen sielu on helppo kuvata iso musta pilkku. Tiedätte jotakin. Poikanne kertoo Akkojen juttuja. Minulla on niin kammottava tunne, Hannu. Anna sen olla. Tämä on tärkeä asia. Ensimmäisen kerran saadaan todellista valaisua noitavahyön aikaan. Tämän takia jätän kaiken muu. Vaimosikin. Senhän ne noidat aina tekevät. Tulevat miehen ja naisen väliin. Noidat ja taiteilijat ovat samaa sukua. Tiedätte jotakin. Kertokaa. Olen minäkin tyttöjen parissa häilunut, mutta en minä koskaan vielä ketään ole suolaseivästänyt näkemiin. Hän sitten osaa olla karkea. Karkea sutkaus kaipaa tulkikseen aina likaisen mielikuvituksen kreettarakas. Älkää taas nälvikö toisianne. Tuletko auttamaan minua kauan? Joo, vielä. Tämä on kammottavaa. Hannu on niin herkkä. Hän alkaa taas nähdä painajaisunia. Kuinka sinä viihdyt tuollaisen tiedemiessielun parissa? Minä rakastan häntä. Älä unohda sitä. Miehesi on tyypillinen kompleksi-ihminen. Älä anna hänen liiaksi kiintyä noitaansa. Niin, mutta ajattele, että ihmiset ovat voineet olla niin julmia. Niin on jokaisessahan meissä piilee peto. Ihmisielun uumenissa joutuu usein kaatopaikoilla, joissa kummitukset ja kauhu hiiviskelevät. Kauko hyvä. Parasta sinun on vain maalata sieluja, eikä filosofoida niistä. Ovat ihan villiintyneitä. Sanovat sen palaavan. No mitäs, käy takkoja säikyttelemään? Enhän minä. Noitahan se. Kun... ne ovat? Kantavat sitä tänne. Saastuttavat meidät kaikki. Saunaan minä menen illalla. Pesemään itseni puhtaaksi.
Ei syntiä vedellä pestä, vaan verellä. Älä sellaista puhu. Koskematon ja synnitönä minä olen. Ikäni kirkossa juossut. Noita pussi. No vai! No, niin se on akat. Niin. No enpä olisi uskonut, tuollainen vanha muija. Jokainen nainen on noita. No, siis tää kaksi erilaisia noita ja noita akkaa. No niin, no. Noita se on. Vähän oli vielä minultakin hengen. 300 vuotta sitten silloinen kartanon herra. Jumalaton ja irstas, niin kuin tämä nykyinenkin isäntä. Semmosia ne on kaikki, kyllä mä tiedän. No mitä se teki? Yrittikö se noita? Vaati veroina kauneimmat tytöt 9 yöksi. Ai vaan 9 yöksikö? Saatana! Mene pois, saatana! Älä naura. Tommonen seitsen sielune. Se on helvetin lähetti. Yksi tytöistä, Birgit nimeltään, ei suostunut. Siksi paroni syytti häntä noituudesta. Voi, eikö se Birgit ollutkaan noita? Noita tietysti. Kuinka se muuten olisi kyennyt paroni vastustaa? No älkää lääpikö siellä. Tunnen oloni niin yksinäiseksi. Tämä on mielenkiintoista. Saamme koko puvun rekonstruoiduksi. Ja minä lohdin esiin noidan kasvot. Pikitukka. Se saa minut ihan kuumaksi. Poika Parka, taitat tosissasi toivoa, että noita palaisi elämään. No hyvähän sinulla on puhua, jolla on aina Kreetta vierelläsi. Oletko kateellinen? Vaikka ihmeessä onkin, että Kreetta valitsi minut. Vaikka olisi voinut saada vaikkapa sinut. Mä aloin nyt höpötä. Minä ainakin kadehtin sinua. Minä en saa sänkyni lämmittäjäksi edes kuumavesipulloakaan. Mutta eihän tämä ole oikein. Kasvot olivat leveämmät ja hiukset pikimustat. Siinä on ainoa noita, jonka minä tunnen. Oikea lumojatar. Mutta sehän on Kreetta. Mutta minkä minä sille voin, että vieras tahto ohjaa kättäni? Älä anna sen ohjata liian pitkälle. Hyvä, tohtori setä. Pankaa nyt pystyyn pikkunätti tappelu. Minun täytyy lähteä nuoren miehen yksinäiseen vuoteeseen. Älkää viitsikö. Aina te riitelette. No kas noin. Samalla tavalla repäisi ennenkin kuvasi irti sydämestäni. Aion tutkia perusteellisesti tämän noitajutun. Älä vaan joudu liiaksi noitasi pauloihin. Ne ovat vaarallisia vieraat noidat. Tiedätkö, voisit joskus punata varpaan kyntesi. Inhoittava tapa. En todella tiedä, mistä sen ajatuksen sai. Kuivassa tiedemiehen sielussasi taitaa piillä ihmeellisiä kuiluja. Minä menen kirjojeni pariin. Joko sinä menet nukkumaan? Kiitoksia vain huolenpidostasi, mutta minä aion jäädä tänne. Oman noitani pariin. Yritän saada tämän puvun pian valmiiksi. Pysy sinä vain siellä oman noitasi parissa. Minun täytyy saada tietää totuus. He tietävät, mutta pelkäävät kertoa. Miehetkin. Henrik vaikenee. Eukot lähtevät karkuun. Vanha tarina elää. Ja he uskovat noidankin elävän. Ehkä he ovat oikeassa. Kirjatkin vaikenevat. Mutta minä en helli. Minun täytyy saada tietää totuus.
Joko se on noin paljon? On. Ja nyt nukkumaan, ukkoseni. Alat muuten taas nähdä painajaisunia. Kohta tämäkin on jo valmis. Siinä se nyt on. Noidan puku. Minultakin puuttuu enää vain pari piirtoa. Minkä värisiksi luulisitte hänen silmiänsä? Musta. Valavat kuin kekäni. Ahaa, vai sillä tavalla. Taivaan armon tähden, veljet, pian Ryyppy. No, mitä on tapahtunut? No kai Ryyppy voi ottaa ilman maanjäristystäkin. Istu. Haluan vihdoinkin nauttia elämästä. Hauska, että tulit. Niin, hauska, että tulit. Älä mene. Kuolen, ellen saa katsella sinua. Voithan saattaa minut postiin. Niin, mutta silloin sinua on valittava minun ja seuraavan Ryypyn välillä. Vaali ei tule olemaan vaikea. Valitsen tietysti Ryypyn. Siinä minulla on ritari. Teillä on oikein mukavaa täällä. Vai liian pienet lasit? Niin, no pullo kuluu, kun sitä pitää yhtenään kallistella. Oi veljet, kyllä yksinäiselämä on synkkää. Nähkää, äijällä on huono maine, enkä minä tunne hänen jälkiään. Vieras poika tulee tiellä vastaan, tyttö vilkuttaa harmaan töllin portailta ja yhtäkkiä havahtuu ihmettelemään hänen piirteitään. Kaikki tuttua, aivan sama kuin äijällä. Nyt sinä puhut liian paksuja. Ukko tuntuu harjoittaneen laajaperäistä suvujalostusta ja siksi minä en uskalla täkäläisiä edes taputtaa. Kuka hyvänsä heistä saattaisi olla sisarpuoleni. Minä ymmärrän sinua. Tiedekin sanoo. Sinä ja sinun tieteesi. Mitä te valaistu läiskä keskellä pimeää valtamerta? Ja sinun taiteesi. Järkevää ihmistä kuvottaa. Kiitos. Nuo sanat olivat paras saamani tunnustus. Älkää riidelkö. Pääni on muutenkin pipi. Onko tämä Kreetan? No joo, muoti taas astunut kilometrin eteenpäin. Noidan puku. Ai, se meidän pikkunoitamme. Se pikitukka. Älkää puhuko naisista. No niin paha olla. Mistä muuten tiedätte, että se on noita? Pienenä pelottelivat minua väentuvassa niin, että tuskin uskalsin pimeässä pihan yli pissalle. Mutta nyt tahtoisin tytön vaikka suon silmästä. Älä manaa. On perjantai Veenuksen päivä ja sähköä ilmassa. Niin on. Minä kohta räjähdän, ellen pian saa purkautua. Antaisin vaikka koko kartano, jos se noita todella tulisi. Sanoinhan, älä manaa. No, mutta teillähän on molemmilla hermot pinnalla. Kuule, sä teet aivan liian paljon työtä, Hannu. Ja laiminlyöt Kreetan. Ja sinä kun tarjoat hyviä palveluksia. Kas, salamoin sekä ulkona että sisällä. Ja kohta alkaa sataa. Pitäisi juosta peittämään se kaivauspaikka. Kyllä tämäkin käy lämmittää sitä väliaikaisesti. Mutta jos se noita todella tulee, niin tuo mukanasi sisälle. Hermoille hittomia. Etsi itsellesi tyttö. Antaisinpa sieluni autuuden, jos tämän sisällä olisi jotain todellista. Jotain pehmeätä ja lämmintä. Oikea meininkiä. Ukkonen tähän aikaan vuodessa. Noita konsteja. Suohon se olisi vietävä takaisin. Just. Ei täällä tarvita noitia miehiä hulluksi tekemään. Joo, niin se on, Agat. Pelkää menettäminen järkeni. No mitä siellä on? Alaston tyttö noidan paikalla. Poika parka, iskä Salamaria läheltä sinua. Oikeassa olivat. Ei olisi pitänyt. Joudu, emmehän voi jättää tyttö tänne makaamaan.
Ei olisi pitänyt irroittaa seivästä. Ala nyt päästä hermoisi karkuun. Tyttö on shokin. Salama taisi iskeä hän. Niin, ne palavat Salaman iskiessä ja ukkosen jyristessä. Lopeta nyt, jotain menetämme molemmat järkemme. Salama iski kellariin. Noita palasi elämään. Mitä on tapahtunut? Muuten kesävieras nyrjeytti nilkkansa. Ketä ne kantoivat? Kreetta-rouva. Mikä lie? Ilkialaston, vain mustat pitkät hiukset. Pikitukka. Minun noitani. Noita. Se tuli sittenkin. Taas Salama. Ne valot sammuivat, kun toimme hänet taloon. No tietysti Salama itse muuntajaa. Mitä te siellä pimeässä hommaatte, hyvät veljet? Sytyttäkää edes kynttilät. Se on siis totta. Rintaan koskee. Makasin haudassa. Liejussa. Tyttö parkkaa vielä aivan sekaisin. Juko Liste, aina minulla on huono tuuri. Sinäkö hänet riisuit? Älä viitsi. Minä jo luulin, että noita todella nousi haudastaan. Noidan hiukset. Voi veljet, jos se todella on. Ole varovainen. Tyttö on juuri heräämäisellä ja voi saada ikuisen shokin, jos puhut tuolla tavalla. Mutta itsehän sanoit, että hän on noita. Noita. Suohon haudattiin. Seiväs rinnan läpi. Nyt se muistelee menneitä. No on tietysti kuullut akkojen juttuja niin kuin me muutkin. Mutta ajattele jos... Niin. Mikään tässä maailmassa ei ole mahdotonta. Voitte pukeutua tähän. Saatte paremman, kun vaimoni tulee. Oikein. Noidalle noidan vaatteet. Varo kieltäsi. Sieltä se juoksi kellarista. Ja suoraan tohtorin syliin. Ja alasti. Ai, että meitä näin koetellaan. Ja tuho sit tulee. Joo, niin se on, Agat. Olen minä nyt kyllä ennenkin nähnyt tyttöjä alasti, mutta kyllä tämä otti voimille. Pelkäsin ihan menettäväni järken. Sellaisia te aviomiehet olette. Heti ensimmäinen vieras tyttö panee päänne pyörälle. Olitteko kauan suolla? Suolla. Sudet ulvoivat suolla. Hyvä, se eihän enää ole susia, mutta kun politiikassa ja liike-elämässä. Tuuli se vain ulvoi. Mikä teidän nimenne on? Birgit. Birgit. Sehän on noidan nimi. Onko teillä nälkä? Nälkä. 200 vuoden paaston jälkeen. Paronin poika. Tunnetteko minut? Missä nahkapussini on? Kerroinhan. Löysin noidan rinnalta pienen nahkapussin. Vanhoja rahoja ja siemeniä. Taikakalu. Niin sievät pikkujalat ja säärät. Polvista puhumattakaan. Punaiseksi värjätyt varpaan kynnet. No, Hannu. Muistahan Kreettaa, vaimoasi.
Nämä kuuluvat pukuun. Kas herroilla on seuraa. Hän on, niin en tiedä, salama iski häneen. Mielestäni te näytätte kaikki vähän salaman iskemiltä. Kuka te olette? Ja miksi teillä on noidan puku? Löysimme hänet suohaudasta. Hän on sairas. Niin, mutta missä hänen vaatteensa ovat? Taivas tietää. Tai Hannu, sillä Hannuhan hänet löysi. Tyttöparka, teidän täytyy saada levätä. Levätä? Kun on maannut haudassa 300 vuotta. Parasta, että viet hänet vuoteeseen, Greta. Huomenna voimme kutsua lääkäriin. Voi veljet. No pysy nyt aisoissa. Etkö näe, että tyttö on hermosairas? Jos se tyttö tosiaan on vähän pöpi, niin silloinhan se voi tykätä vaikka minusta. Tämän, ettei teitä tarvitse noidan puvussa kulkea. Minä muistan. Ukkonen. Ja Suo. Kuinka jouduitte Suolle? Kuka olette? Sanovat noita. Rauhoittukaa, ei pidä puhua tyhmiä. Mikä tuo on? Ei saa koskea. Seiväs iski rintaani. Ai! Hei, huomenta, Greta. Huomenta. No häiritsikö noita untasi viime yönä? Se on outo. Äskenhän... Kuule, meidän täytyy kutsua lääkäri. No, mutta Ukkonenhan tuki kaikki puhelimet viime yönä. No mitä se Hannu arvelee tästä asiasta? Hannu valvoi koko yön kirjoineen. Tiedätkö, minä alan olla vähän peloissani. Hannu on niin herkkä ja puhe noidasta saa hänet... Mutta hulluiksi hän oli tehdä meidät kaikki. Tosiaan niin. Aviovaimen ei tarvitse muuta kuin kääntää selkänsä, niin kohta huvitellaan alastomien tyttöjen kanssa pimeässä ja oikein joukolla. No hauska, että otat sen sillä tavalla. Minkä, millä tavalla? Rakkaani, sinun olisi pitänyt koittaa nukkua edes hiukan. Anteeksi, häiritsenkö? Hannu, kulta, älä viitsi. Sinä olet aina niin äreä valvottuasi. Olisin jutellut vieraamme kanssa, mutta hän ei ollut enää huoneessaan. Mitä? Kävitkö? Sinä neitsyt kammiossa, vai? Tuolla hän on. Niin. Noita konsteja.
Jalka poikki. Irottu noita. Jos se todella on poikki, niin hevonen on ammuttava. Omituista. Piilevä tappamisen halu. Rauhoitu. Tiedetään, että Hannu on aina harrastanut ampumista. Ikävä juttu. Mutta tietysti puhdas onnettomuus. Varka sai uuden kohtauksen. Päästyi suunniltaan. Shokkikäsittely voisikin olla paikallaan hänen tapauksessaan. Mikä tuo on? Noita, jonka löysimme suosta. Mitä hittoa? Samat piirteet ja samat hiukset. Tänä aamuna lisäsin silmät. Hysteerikko. Suggeroi itsensä noidaksi. Ikävä juttu, minun olisi pitänyt aavistaa tänään. No mutta rauhoittukaa, sehän on vain pelkkä sattuma. Katsokas neiti, tämä noita juttu. Älä loukkaa tyttöä. He vainoavat minua. Te olette ainoa ystäväni. Auttakaa minua. Poripaus. Jaha, tässäkö meillä on nyt sitten se hevosen surma? Oikein suloinen pikkunoita. Isä, et saa. Tule. Meidän kai on ilmoitettava viranomaisille. Tai kutsuttava lääkäri. Kyllä minä tiedän. Saunamaijan puolihullu tytär. Tietysti taas karku teille. Lähetin akkaa hakemaan, kun väenpuheesta arvasin. No Jumalan kiitos. Se selvittää paljon asioita. Sitten ei enää voi tapahtua mitään. Mitä haluat? Osaan minäkin lypsää. Verta! Verta! Oletteko hulluja? Se on noita. Katsokaa itse, nyt se on kadonnut noita. Tahtoi veren virtaavat. Painukaa hiiteen vanhat ihmiset.
Ei tuokaan ymmärrä. Meidän on pelastettava kartano. On aivan outoa ajatella, miten sitkeässä taikausko ja perinnäiset ennakkoluvut ovat. Eivät niitä poista kansakoulut ja oppivelvollisuus, radiot ja kirjastot. On aivan kuin kaikki atavistiset vaistot heräisivät kohta, kun jotakin epätavallista tapahtuu. Onko tyttö täällä? Väki on hurjana ja aikoo tappaa hänet. Oi, hyvä luoja. Olemmeko kaikki tulossa hulluiksi? Missä se onneton piileksi? Verta, vahvan miehen verta! Birgit, et saa. Miten sinä... Haluan auttaa teitä. Minä en halua teitä. Mutta minut, eikö niin? Menen Greettasi luo, tämä on minun. Katsohan uroita noidan lumoissa. Hysteerikko. Melkein uskon noidan sielun siirtyneen häneen. Ja se sieluko sinua kiinnostaa, niinkö? Että sinä? Tiedän kyllä, mikä sinua kiinnostaa. No tuskin sielu. Katsos, minä maalaan sieluja, mutta omakseni minä haluan jotakin vähemmän eteeristä. Ja Greettako on vähemmän Älä eteerinen? viitsi, Hannu, leikkihän se vaan on. No leikkiähän se vaan on. Ja leiki sinäkin mitä haluat. Pysy sinä vain noitasi pauloissa. Minä ymmärrän Hannua. Hänen mielenkiintonsa on vain... Tiedemiehen tutkimustunnetta, niinkö? Mahdat olla onnellinen tieteellisen täydellisessä avioliitossasi. Ei tarvitse olla tiedemies selvittääkseen mihin pyrit. Mutta minähän päinvastoin varoitin sinua joutumasta noidan lumoihin. Herra tiedemies. Suokaa anteeksi, että minä keskeytän tämän tieteellisen keskustelun. Tämän minä kyllä keskeytän. Nyt on minun vuoroni. Tule. Jumaliste, ukko on jo 60. Tule lähemmäksi. No, hyvin on pulla tuunissa vai? Poika pyörällä päästänä isän suostumusta vai kaivataan, niinkö? No vastaa! Mitä haluat? Eikö vähempi riitä kuin kartano? Kartano. Sinä olet viekas. Luuletko sinä, että minä en tiedä, kuka sinä olet? Olet Saunamaijan tytär. Tunnusta pois. Mitä tuijotat? Yritätkö noitua minutkin? Mitä haluat? Rahaako? Älkää kiusatko minua. Havitteletko sinä tosiaankin kartanoa, tyttöparka? Kai oma ällisi sanoo sinulle, että se on mahdottomuus. Sinun on hävittävä. Mentävä tiehesi. Kuule Birgit, sinä et taida aavistaakaan, että sinä pelaat vaarallista peliä. Minä voisin antaa renkiä ruoskia sinut ja viedä takaisin suohon. Kuten 300 vuotta sitten esi-isäni iski seipään noidan rintaan. Minussa elää sama veri kuin hänessä, kun minä katselen sinua. Saamarin kaunis pieni noita. Toivoisinpa olevani nuorempi, että saisin sinut taltutetuksi. Vanha pukki, iso pukki. Minäpä kattaisin sarvesi. Isä, sinua kysytään. Oho, oikein minä läkähtyä meinasin, kun touhusin järven yli ja juoksin noille kipeillä koivillani. Hyvää iltaa, herra paroni. Iltaa. Hyvä, että Saunamaija tuli. Saadaan tämä asia selvitetyksi. Juu, kyllä se on sillä tavalla, että selvitettävä ne on kaikki asiat. Nyt on sellainen paha luontoinen, minä en käsitä, mistä se on sellaiseksi oppinut. Tukkilaisten ja mustalaisen kanssa se on kulkenut lapsista asti. Tuolla on tyttäresi, ota ja vie. Ei tämä minun ole. Eikö ole tyttäresi? Ei ole, ei. Kaipa minä nyt omat työni tunnen. Minä jo ajattelinkin, kun meidän Pirjon piti mennä huusaksi johonkin tervahöyryyn. Vähän sillä on kyllä samaa näköä ja hullunkin näköinen se on, mutta meidän Pirjo se ei ole. Eikö nyt itse tunne itseään? Minä luulin... Ei se paroninkaan luulo siitä vielä minun tytärtäni tee. Ajaa, kun oli saada laakin, kun lähetettiin, niin ajattelin, että... Saablar, eikö olekaan? No laputa sitten tiedä. Saa, ei tästä nyt niin kiireellä vaan mennä.
Korvauksen minä vaadin kaikesta kivusta ja vaivasta. Mistä hemmetin kivusta ja vaivasta? No kun tällä tavalla säikytetään ja juoksutetaan ympäri vanhoilla kipeillä koivilla. Korvauksen minä vaadin, koska tytär ei ole kerran minun. Ulos! Hävytön akka! Ja joutui ennen kuin minä suutun. Soso, paroni. Ei sovi herran huutaa ja köyhää sortaa. Ei ole ajat enää niin kuin ennen. Suu poikki! Vain sillä tavalla. No kyllä minä voin kertoa paronille, miksi tuo tyttö on niin meidän Pirjon näköinen. Ja muutkin kylällä saman näköisiä. No niin, no, enhän minä... Minkä taakseen kylvää sen edestään löytää? No kyllä minä voin kertoa, että paroni se on, joka No on... niin, no kyllä minä maksan kivusta ja vaivasta. No kyllä sietääkin, kun ei ole aikaisemmista kivuista mitään vielä maksettukaan. No mene nyt siitä. No, kiitoksia, paroni, kiitoksia. Saatanan noita. Oletko sinäkin siskojani? No siinä nyt näette, että kaikelle löytyy luonnollinen selityksensä. Nyt ei tarvita enää mitään seipäitä eikä mielipuolisia teorioita. Te vihaatte minua kaikki. Te haluatte viedä minut takaisin suohon. Olenko minä noita? Minä muistan. Makasin suolla. Te kannoitte minua. Ja teidän kätenne kosketti paljasta rintaani. Hän on noita. Minä vapautin sen kirotun. Älä, Hannu, menetämme muuten kaikki järkemme. Noita hän on, katso. Kauko! Veikko! Alko ole hullu ja minä hänestä välitän. Kenestä sitten? Kreetastako? Asia on selvitettävä ennen kuin ryhdymme murhiin. Hän oli saada muistinsa takaisin pelästyessään laukausta. Hulluus tuntuu tarttuvan kaikkeen. Itse te hulluja olette te miehet. Ja minkä tähden? Onko teidän vaikea ymmärtää sitä, Kreetta-rouva? Se on totta. Hän on noita. Ehkä. Ettekö käsitä? Olen odottanut jo niin kauan. Niin mielettömän kauan. Minäkin tahdon rakastaa. Tahdon sulkea syliini nuoren lämpimän ruumiin. Niityllä kukkien luona. Alastomana tulen lämmössä, veren lämmössä. Me voi antaa hänen mennä yksin ulos. Minä haen hänet. Odota. Minä tulen mukaasi. No minä jään sitten pitämään seuraa Kreettalle. No, kyllä kai se Veikko pärjää siellä yksinkin. Te niin hoittavia miehet olettekaan. Kaikissa meissä piilee peto. Sanokoon tiedä mitä hyvänsä. Tuolla se on. Ai, ja nuoren herras on saanut pauloihin. Henrik on oikeassa. Se on tehtävä niin kauan kuin vielä on aikaa. Väkeä ja häntä takaa. Varmasti suolle. Sisälle livahti.
Niin se on, Akat. Pakeni ruumiiseensa. Sen ne aina tekee. Siellä hän tulee. Kellarista. Häs pääsi, että hän on pelastunut. Kukaan ei enää tee teille pahaa. Vie teidät nukkumaan. Omaan huoneeseeni. Ikävä juttu. Parasta olisi joudut jättää tyttö suohon. Alat tulee jo vanhaksi, isäukko. Nuorempana et olisi koskaan tuollaista sanonut. En minä tuollaisen ikinä olisi koskenut. Hän on noita. Ja näin Birgitin juoksevan kellarista. Kun menin sinne, oli ruumis poissa. Poissa. Noidan sielu. Hän on vallannut itselleen uuden asunnon. Mutta sinähän olet aivan sekaisin. Tämä taitaa käydä meidän kaikkien hermoille. Minä näin sen omin silmin. Kaikki näyttävät tulleen hulluksi. Väkikin. Olisi pitänyt ampua. Olisi säikytetty korpi. Kaikki kyllä selviää, kun toimitamme hänet nimismiehelle. Älkää koskeko häneen. Hän on Sinun niinkö? Tuntuu siltä, kun olisit hieman mustasukkainen. Entäpä jos olisinkin? Mutta arvaatko kenelle ja kenen takia? Pane se pois. Käyttäydy kuin mieletön. Kirottu pieni käärme. Sanokaa minun sanoneeni hän näyttelee. Saadakseen kartanon ja sinut itselleen. Suloinen pieni käärme. Minä niin mielelläni elättäisin sitä povellani. Kaikesta ei sentään sovi laskea leikkiä. Päinvastoin. Täytyy tällaisena aikana ja tällaisessa maailmassa. Mutta ei tällaisesta asiasta. Älkää unohtako, että ihmisessä on voimia, joiden ilmenemismuodot havaitsemme, mutta joiden lakeja emme tunne. Mitä lakeja siinä tarvitaan? Jokainen nainen on noita. Ja on olemassa vain yksi ainoa tilanne, missä hän tuntee itsensä samanarvoiseksi miehen kanssa. No mutta nykyisessä yhteiskunnassa mies ja nainen ovat tasa-arvoisia. Heidän välillään ei ole enää mitään eroa. Ero on sentään vielä olemassa, pieni mukava ero, luojan kiitos. No, mutta onhan meidänkin sentään jo kokeiltu keinohedelmöitä. Miksi hitossa on vanha tapa niin paljon hauskempi? No jottei sterilin aviomiehen tarvitsisi olla mustasukkainen. Lopettakaa, tämä on inhoittavaa. Birgit! En tiedä, ajattelin, että pamaus. Älä pelkää. Tee mitä tahansa puolestasi. Tuo tyttö on tehnyt meidät kaikki ihan hulluiksi. Sinäkin tutkit koko yön niitä noita juttujasi. Ei ihme, että pääsi on ihan sekaisin. Olen todella väsynyt. On kai parasta, että menen nukkumaan, jos sallit. Tietysti, tietysti. Kaikki mokomin. Hyvää yötä. Minä tulen mukaan. Ei jää sinä vai tänne. Minä selviän kyllä yksinkin. Kyllä se tohtori taisi olla oikeassa puhuessaan niistä tuntemattomista voimista. Veiko!
Eiköhän ole parasta, että me kaikki menemme nukkumaan. Tule, Birgit. No, uskotteko nyt? Jokaisessa meissä piilee peto. Hukutetaan se peto. Noitien malja. Halusit minun tulevan. Suolla minä tanssin sinulle. Yksin minulle. Odota. Minä tulen. Älä anna minun vajota! Auta! Ammut minua. Entä jos minä nyt lupaan mitä tahansa? Gretan. Häntä olet aina halunnut. Ota! Birgit! Hän on minun, kuuletko? Yksin minun! Auta! Minä vajoan! No katson nyt. Eihän meillä ole mitään mahdollisuuksia. Birgit! Birgit! Birgit, teet minut hulluksi. Kaikki me olemme hulluja. Älä leiki kanssani. Sinä, sinun isäsi, kaikki sinun sukusi miehet, kaikki te olette leikkineet. Anna kartano minulle. Polttavana tulisena lahjat. Liekkien loimutessa tanssin sinulle. Olet hullu. Ota, syö. Siemeni. Elämän siemen, kuoleman siemen,
Rakkauden siemen. Annatko kartanon minulle? Sytytä se. Silloin tanssin sinulle liekkien loivutessa. Birgit! Odota! Tee mitä tahansa! Kas noin. Kilpailuhenkeä vai mitä? Kaikki te olette hulluina hänen takianne häneen. Sinäkin. Mutta kyllä sä tiedät, että minä rakastan vain sinua. Niin, mutta jos hän nyt tulisi tänne, niin... Ole nyt huoleti, tänne hän ei tule. Mistä te? Kutsuitte minua käärmeeksi. Käärmeitä on kaikkialla. Birgit, odota! Pelastan sinut! Takaisin! Birgit! Minuako etsit? Noitaa. Mene. En halua sinua. Mutta minä haluan sinut. Sinulla on toinen. Hän vihaa minua. Minä suojelen sinua. Et itseltäsi. Verta.
Verta, vahvan miehen verta. En voi kuunnella hänen voitonriemusta nauruaan. Kerran vielä teen hänelle jotakin. Outoa tämä on. Mutta mitä pitäisi tehdä? Ettekö pyytänyt minua malliksenne? Noita sinä olet. Aja hänet pois, heti. Ahaa. Pelkäätkö menettelysi kaukon hänelle? Mene tiehen, se häiritset. Hän on minun. Minä hänet löysin. Halusit tutustua noitaan, paholaisiin. Löysit itsesi. Eikö se riitä? Birgit. Kaikki miehet rakastavat ja kaikki naiset vihaavat minua. Eikä hekumaankaan nousta haudasta. Hengittää suopursujen tuoksua, sadetta, joka vuotaa ihoa pitkin kuin kuuma hyväily. Älä kiusaa minua. Rakastan sinua. Rakkaus on uhkuva kuin maa ja pettävä kuin suo. Mutta sinä et ole vapaa. Vapaa, mihin? En halua sinua. Haluan Veikon ja kartanon. Häävuoteeni on suolla, missä pursut kukkivat ja pöllöt huutaa. Ottakaa kiinni tuo noita. Hän on tehnyt tarpeeksi pahaa jo. Missä nahkapussini on? Missä? Minulla. Minä pelastan sinut, jos itse halusit tätä. Suohon! Takaisin suohon! Takaisin suohon! Iskekää seinässä hänen rintaansa! Takaisin suohon! Takaisin suohon! Syytä itseäsi, noita. Peto! Livi. Et tiedä, miten osaan rakastaa. Älä kiusaa minua. Tee mitä haluat. Noita. Noita! Noita! Teetkö mitä tahansa? Birgit. Katso, kekäleet hehkuvat. Sytytä, polta koko talo. Vain tuli voi vapauttaa meidät. Tuletko sitten omaksi? Tule läpi. Ihmisen pitää olla hullu voidakseen rakastaa.
Tässä on noituutesi avain. Vai minä voin pelastaa sinut, etkö vieläkään suostu? Anna! Birgit! Saanut omansa. Noita ei enää palaa. Eetra! Minä tulen! Apua! Tuli on irti! Mitä sinä olet tehnyt? Tulipalo! Se leviää. Kuka saakeli meinaa polttaa koko talon? Hannun paperit tuossa tietysti taas savukkeensa palamaan. Tästä lähtien minä en kyllä enää anna sinun nukkua yksin. Vastahan tulin suolta. Veikko sytytti kartanon. Hannu pieni, olet tietysti taas nähnyt painajaisunta. Savukkeesi kytyi koko yön, kunnes sytytti paperisi. Ja tässä talossa on aina joku päästään pipi. Pitäisi saada väkevää kahvia ja konjakkia. Ei konjakki aamulla. Mutta kahvi tekee varmasti oikein hyvää. Hei Grete, tules pian, hän alkaa herätä. Muisti palaa. Mitä? Mikä palaa? Sorea tyttö tuo Noita. Saa nähdä, miten hän kaiken selittää. Ei hän pysty enää mitään selittämään. Luuletko, että ihminen voi saada muistinsa takaisin? Jos hän pelästyy esimerkiksi vaikka tulipaloa. Ehkä. Siksikö sytytit kartanon? Pöpiparka, herää jo. Väkevä kahvi auttaa ja salassa voimme napata vaikka ryppynkin. Ensin kuollut, sitten elävä Noita ja kaiken kukkuraksi vielä pyromaani. Eikös paroni koskaan ole nukahtanut palava savuke kädessä? En. Minä poltan sikaaria. Joka tapauksessa olisi parasta, että miehenne ensi yönä ottaa sänkynsä paloletkun. No, tyttö sai muistinsa takaisin. Niin. Birgit Suomaa on hänen nimensä. Hän oli veneellä uimassa, kun ukonilma yllätti hänet ja vei veneen ja vaatteet. Salama iski lähelle, kun hän juoksi suolla. Muuta hän ei muista. Kahvia, Hannu! Kuulitko kaiken? Kuuliko mitä? Senkin, että väki hulluudessa varasti Noidan ruumiin ja vei sen takaisin hautaan. Minä sen tein. Syöksin seipää hänen rintaansa. Mitä saablaria tohtori höpöttää? Mieheni on aina tällainen nukuttuaan huonosti. Etkö usko? Noita ei enää ole. Hyvä, että sen tiedät. Ihanaa, me olemme taas järkeviä. Siinä se taas on. Et se vasta palaa elämään tämä Noita. Älä hölmöile, Hannu, herää nyt. Suokaa anteeksi, tohtori, kaikki aiheuttamani sekannus. Mutta Salama pökerrytti minut. Ja te meidät. Hauska tutustua uudemman kerran. Nyt minä kyllä ostan, jos taiteilija teidät maalaa. Noidan puvussako? Mieluummin ilman. So, isäukko. So, poika. Se oli siis unta. Jumalan kiitos. Tosiaan luulin, että Noita palasi elämään. Mitä te oikein mahdatte minusta ajatella? Käyttäydyin eilen varmasti ihan kauheasti. No ei se mitään. Tohtori sitä kantoi oikein mielellään teidät suolta tänne. So, Veikko. Olithan sinäkin innokas kukkien poimija. Niinhän sinäkin olit aikoinasi, isäukko. Niin missä päin neiti oikein on syntynyt? Suojärvellä. Et suinkaan sinä ole koskaan ollut siellä päin, isäukko. Tämä on ollut minulle ankara opetus. Nyt ymmärrän, että jokainen meistä sisimmässään on Noita. Ja miten helposti me alamme metsästää niitä ympäriltämme. Minulla ainakaan ei ole mitään noitien metsästämistä vastaan. Jokaisessa meissä väijyy pahuus.
Jokainen meistä on valmis seivästämään toisen oman itsensä vuoksi. Me tarvitsemme enemmän ymmärtämystä toisiamme kohtaan. Muuten noita palaa elämään. Sua anteeksi, Greta. Olen ollut hullu, koska rakastan sinua enemmän kuin mitään muuta. Hannu. Tosiaan kaunis taulu. Hei, minä maalan teidät molemmat. Ja saatte sen sitten kummin lahjaksi. Häs mene suolle.